Tervehdys YouTube! Tää tässä on muuttanut meikäläisen käsityksen matalista ja järeistä subeista. Tää on ihan älytön mörkö. Mitä tää pitää sisällä, parametrit ja vähän tarinaa tämäkin kyseisen subi takaa seuraavan videon, tai siis tämän videon aiheena. Eli lyhyesti speksit. Hiilaripölykuppi. Kiiltävä hiilaripölykuppi. Tähän siis ei ole uusi subi missään nimessä. Tätä on annettu jenkaa tällä. Mä oon soittanut 10 Hz full tilttiä tälle. Ja itse asiassa siitä pieni pätkä. Ja jossa elementti liikkuu aivan ääriasentoon. Ilman mitään sivuääniä, ilman mitään lämpenemisiä tai ilman mitään semmosia kummallisuuksia. Raidin Tarra-logo, hiilaripölykuppi. Kova, puristettu, paperimassakartio, aika painava. Kumimainen, ei käsittääkseni ei ole täyskumi, eli joku hyvin paljon kumia, hyvin vähän foamia, jonkin tyylinen seo. Nämä ryppyripparit niin sanotusti on itse asiassa on muotoon tehty, eli ei ole pelkästään päällä, vaan täällä on pienet coverukset sisäpuolella. Runko on aivan älytön. Todella avoin runko. Mahdollistaa myös aivan, täällä on siis nyt joku, mitä mä sanoisin. Tää on 15-tuumainen subi, niin siellä on äkkiä ajateltuna 10-tuumainen alarippari. Saa melkein 12-tuumaisen alarippari, täällä on 1-2 tasannetta vielä lisää. Eli mahdollistaa huomattavasti isomman alaripustuksen vielä. 1-neliskulmaset painoterminaalit. Ei ole millään muulla neliskulmaisia painoterminaaleja. Nätit johdinlangat tulee tuossa päällä. Tosi kaksi alaripustuspakettia. Ehkä ylemmässä on 2. Saattaa olla, että ei ole kuin 1 ylhäällä ja 1 alhaalla. Äkkiseltään tää tunnusteltuna. 4-tuuman puhekela. Kurkataan tuolta speksejä, tarkempia speksejä tuolta Ride Car Audio Finlandin sivulta. Elikkä täältä. 3 ringiä. Erittäin järeä moottori. Tää on 1,3 keloilla. Täällä on 0,75 tai 1,6. Mä saan 1,3 ohmin kelat täältä aikaiseksi. 4-tuumainen 4-layer high-temp alumiini puhekela. 70 mm haitti. Joo. Mahdollistaa siis semmoseen niin kuin äkkiseltä yli 10 senttiä. Niin liikerada. 36 milliä pystyy liikkumaan tuolla magneetin alla magneettikentässä ja sen jälkeen ollaan ripustuksien niin kuin, hallinnassa. Mut voi pojat, minkä kokoinen mörkö. FSA25 ihan niin alas me ei päästä tänään, vaikka tätä on sisään ajettu ja venytetty. Hinta vain 825 euroa. Okei, se on paljon rahaa, mutta sillä saa myös todella paljon vastinetta. Katsoo tänne takapuoleen, niin täällä ei ole mitään hengitysreikiä muuta kuin täällä reunoilla. On pienet hengitysreijät, ei ole mitään isompaa täällä. Ilmeisesti jäähdytys perustuu siihen, että tänne luodaan aika kova turbulenssi tänne moottorin sisälle, joka sitten puhaltaa sen puhekelaa kylmäksi. Liimasaumat, kaikki ok. Tuplapyöreät liidit, hassusti vedetty tolleen näin tuolla. Elikkä ei ole suorat langat, mahdollistaa todella pitkän liikeradan. Kerran vaan tuosta välistä kiinni ja sitten täällä ensimmäisessä poimussa kiinni. Melkein voisi suorat johdokkin pistää siihen. Nätisti kutistesukat, neliskulmaset painoterminaalit, mikä on hyvin harvinaista. Todella paksu iso topleitti, paksu backplate, 3 ferriittiä, iso, pitkä runko. Paljon pidempi kuin mikä tahansa muu. Pride lukee myös täällä. Mä ajattelin, että se lukee rungossa. Muistaakseni se lukee täällä. Täällä lukee, täällä alhaalla lukee Pride rungossa ympäriinsä, eli heidän omaa tuotosta. Kaiken puolin. Semmonen, mitenkä sen sanois? Turhat krumeluudet pois. Ja tehdään oikeesti järeä iso suppari. Tosta näkee vähän noita johdinlankoja, mitenkä ne on tehty tuolta.
liimasaumat, käytetty semmosia kovikerinkuloita täällä puhekelan juuressa. Tää on, mitä mä sanoisin, CA-liima ainakin tuntuu olevan täällä ripustuksien juuressa, täällä alapuolella tuo kovikerinkula saattaa jopa olla pahvia. Pahvi on siitä hyvä, että se ei tuo painoa, mutta se imee sitä liimaa ja tekee voimakkaamman siitä liimasaumasta. Erikoinen runko, neliskulmaset täältä reunoista, aivan älyttömästi 16, 4, 8, 12, 16 reikää, 6,8 mm reijän koko, saa niin kuin oikeasti isoja ruuveja niillä kiinni. Mahdollistaa tämä rungon leikkaaminen, mahdollistaa sen, että subeja mahtuu tosi liki toisiaan. Paljon semmoisia pieniä oivalluksia, siistejä juttuja. Älytön kikkare. Pride lukee myös täällä ripustuksissa, eli täysin Pridein venäläistä tuotantoa. No kun katsotaan tuosta nopeasti parametrit, eli mä lykkään tänne Dats V2 kiinni. Ja napautetaan tuolta näkyviin toi. Siinä itse asiassa näkyykin jo käyrät. Uutta käyrää, pikkasen F-ssä nousi nyt, mä oon koittanut sitä vähän liikutella tässä, eli siellä 30-31 F-ssän hertsin tienoilla se F-ssä on. Nätti, siisti käyrä, niin kuin pitääkin. QM-ssä 585, QE-ssä 1,271, 1044 QTS-ssä 1,3 ohmia tämä kela. Ja katsotaan tuolta toiselta puolelta, pyörään se nyt vähän tonne eri paikkaan kiinni. Toinen puhekela. 1,317 ohmia. Tää suppari tuli mulle siten, että mä kyselin Pridelta. Mä näin itse asiassa ton Aleksein tuolla Emma kisoissa Porissa. Juttelin Pridesta, olin aika vakuuttunut heidän UFO-sarjastaan. Ja kävin kuuntelemassa autoa, kiukkuneen auto. Ja sitten mä kyselin, että voisinkohan mä saada Pridein. SV-sarja piisaa. Mä halusin ehkä se ST-sarja, SV-sarjaa tuli. Mä halusin testata, mihinkä tästä on. Ja aikaisemmin mä oon jutellut Pridein tämän Aleksen kanssa, ja hän halusi, että mä teen testin, missä mä testaan kaikkia muita merkkejä vastaan Pridein ja osoitan, että Pride on niistä paras. No mä sanoin, että semmonen ei tuu onnistumaan, että mä oon esittelijä, mä en oo arvostelija. Mä en haluu ottaa 4-5 eri merkkiä ja ränkätä, mikä niistä toimii parhaiten mun autossa tai tietyssä kotelossa. Huomatkaa sana. Mitä mä koitan sanoa tässä, eli se, että jotta jokainen elementti, jokainen subi pääsis parhaampaan tulokseen, niitä pitää testata eri kokoisissa koteloissa, eri tyylisissä setupeissa, että missä tietty elementti toimii parhaiten. Jos kaikki laittaa samaa koteloa, niin se testi ilmoittaa vaan, että mikä supi toimii parhaiten siinä kyseisessä kotelossa. No, tää kyseinen supi mun Infinite Baffle kotelossa 2,67 ohmiin 138 desibeliä mitattiin 3 kertaa 10 hertsillä. Mikä olisi ollut Proper Troppersissa jopa maailman tasolla todella kova luku. Mutta se hävisi johonkin sen yön aikana. En tiedä mihin, ei ole vieläkään selvinnyt mihin. Mutta sen jälkeen nyt mä oon siirtynyt tekemään Emma-projektia. Ja mä harkitsen todella vakavissani tämän subin käyttöä myös Emma-käytössä. Soundillisesti tää on ihan ok. On aika vaikea saada midin kanssa toimimaan, eli vähän semmonen on-off-subi. Ei kuitenkaan liian kivi, kova soundi, niin kuin jotkut tietyt merkit on, jotenka tässä on potentiaalia. Tässä on rajuutta, tässä on niin kuin semmoista helppoutta lykkää kiinni ja pistää vaan tehoa menemään ja antaa mennä vaan. Tää subi tuli sitten mulle siten, että mä kyselin ja todettiin, että okei, no mä saan testiä tämmösiä, että mä tein niistä unboxing-videot ja tälleen. Ja sitten ei kuulunut mitään, subi ei saapunut, mä aloin olla jo vähän pettynyt, että millä subilla mä lähden liikenteeseen. No sitten päiväinen Proper Droppersiin mun tulee puhelu, Virosta soitetaan, mä olin silleen, what? Halo, Ville Santikko. Aleksei soitti. Se oli mun pihassa. Se toi tän mulle kotiin.
Se oli ottanut penkin pois ladasta ja ladan penkin tilalla oli Pridein subi. Se toi sen mulle kotiin päivää edeltävänä. Ja mä olin ihan kikseissä siitä, mä ajattelin, että ei joku, että mun on pakko mennä Proper Droppersiin Pridein kanssa. Ja sen illan testeinä niin saatiin aika kovat lukemat, ei riittänyt voittoon, että kakkoseksi tultiin siellä Pridein Proper Droppersin kisoissa, mutta olin todella vakuuttunut supparin toiminnasta. Kolme deppaa vähintään parempi kuin mikä tahansa muu subi, mikä on tällä hetkellä käynyt mun autossa kiinni. Tämä. 10 hertsillä. Mut sit kun 20, 25, 33, 40 on ne muut taajuudet, niin pysytään siellä noin depan sisällä. Elikkä tää on ollut parempi tietyissä taajuuksissa, mutta se 10 hertsi oli selkeästi tämän omaa niin aluetta. En tiedä miksi. Mä epäilen, että suuri moottorivoima, iso ripustuspaketti, kontrolli kuitenkin pysyy 10 hertsin vedossa, niin se tekee sen, että kolme deppaa. Koska ne muut subit oli äkkiä, että se ei paineistanut läheskään. Siinä ei ollut semmoista kontrollia niin kuin tässä. Mutta summa summarum, 825 euroa tämän kaltaisesta subista on mun mielestä sijoitus. Tää on potentiaalinen, todella potentiaalinen subi. Mikä muu 800 euro subi menee Brownsero X-Maxi-sarjaa, Gladeni X-Maxi. Jos vertaa soundin puolesta, niin Gladeni oli todella helppo lyödä kiinni ja soimaan. Jopa itse asiassa audiosysteemin Evo H subi oli ihan älyttömän hyvä soundillisesti. Tää ei pärjää siinä soundissa, mutta tää ei ole tehty soundiin. Tää on tehty rajuun käyttöön, matalaan toistoon, pitkä isku. Tää on semmonen niin kuin turhat krumeluudet pois. Ei oo mitään muovisuojaa, ei mitään. Järkyttävä kokoinen runko, kaikki tehty niin kuin vimottisen päälle pelkästään sitä basson soittoa varten ja sitä matalaa toistoa varten. Tää on aika raju. Joten meikä antaa thumbs upit tälle ehdottomasti 800 euro hintaa, todellakin sijoitus. Isompi alaripustus mahdollistaa myös tämänkin customi tämän kanssa. Voi olla vähän haasteellinen, mistä löytyy oikein kokoisia ripustuksia ja niin poispäin. 4 tuuma kela on vähän, jos olisi 3 tuuma kela, meillä olisi enemmän liikerataa täällä mahdollistettavana. Pidemmällä kela winding heightillä 70 ja jotain milliä, olisiko 76 milliä ollut se winding heighti. Nopeasti katsottuna 70 milliä winding heitti, eli joku 100 pitkä mahdollistaisi vielä pidemmän mahdollisuuden liikkeelle. Infinite Bufflessa ei ole mitään järkeä, saadaan maksimit kyllä sen kautta, mutta sitten taas muuten, niin sanotaan näin, raju peli. Mä tuun nyt käymään tämän takaisin autoa ja lähden testailemaan Emmaa sekä tällä että sillä omalla customilla. Mulla on vähän paha pelko, että tää tulee olemaan parempi kuin muut. Vakuuttunut olen. Jes. Tykkäsin, dislaikkasin, tykönen ja kommentoin, mitä mieltä oot Pridein subista. Näytetään vielä vähän tuolta, pyöräytetään ympäri ennen kuin mun Ikea-pöytä hajoaa tästä alta. Älyttömän loppupeleissä raju peli. Makee subi. Mitsi ihan ehdottomasti dikkaa tästä. Tikkaako sä? Pistä kommentti. Mitä mieltä sä oot Pridein SV-sarjasta? Tää on semmonen perussarja. Sieltä löytyy huomattavasti kalliimpiakin Prideilta ja halvempiakin. Halvempia en oo saanut vielä testiä, kalliimpia olen kuullut UFO vitosta. Sekin on aika vakuuttava kapistus. Toki tehoa sitten olikin 25 ja 50 000 wattia 4 subille. Et se tehokin tekee sen jo itse sään, että aika vakuuttavan oloinen. Onko Prideista sulle? Jes, ei mitään, nähdään seuraavassa videossa, se on morjestaa!